Puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, itse olen täällä jälleen kerran sanomassa sitä, että meidän täytyy palauttaa tämä uudestaan valmisteltavaksi ihan sen takia, että kyllä kuntalaisten mielipidettä pitää kuulla, että me olimme siellä Myllypuron sairaalassa 12. päivä osa meistä valtuutetuista ja kyllä siellä aika selkeästi omaisilta tuli se viesti, että voidaanko päätöksiä tehdä näin heikon valmistelun pohjalta. He kysyivät, että oletteko tosiaan valmiit tekemään päätöksen, näin suuren päätöksen, vaan sen perusteella, että sanotaan, että mikään ei muutu. Omaisethan olivat tietysti huolissaan siitä, että mitä tapahtuu vuodenvaihteessa, mutta että he ymmärsivät, että heidän omaisillaan ei varmasti ole hätää. Mutta he halusivat tietää, mitä tapahtuu jatkossa koko tässä vanhustenhuollossa. Siellä oli 50-vuotiaita ihmisiä, jotka tulivat kysymään, että heitä pelottaa oma vanhuus, että mitä sitten, että kun ei enää olekaan pitkäaikaissairaala, ei ole vanhainkoteja. Ja nythän meidän täytyy ottaa se realistinen lähtökohta, että mistä tämä on lähtenyt liikkeelle. Se on lähtenyt liikkeelle siitä, että meidän pitää säästää vanhustenhuollon kustannuksista. Ja nyt jos lähdetään puhumaan kauniisti siitä, että ajatellaan vanhuksia ja heidän hyvinvointiaan, se tulee ehkä siellä jossain, mutta ensimmäinen on raha. Ja aina on rahaa, ja koska on ajateltu, että vanhuksia on niin paljon, niin meidän pitää purkaa tätä laitoshoitoa, ja he ovat entistä kauemmin kotona. Ja sen jälkeen tulee palveluasuminen. Ei enää ole sitä vanhainkotia sitten myöhemmässä vaiheessa. Nyt se vielä on, mutta se asteittain ajetaan alas. Näin minulle ainakin on kerrottu, että ei tule olemaan kuin nämä 2 vaihtoehtoa. Ja jos me ajatellaan sitä, että minkälaisia ongelmia meillä on tällä hetkellä jo siellä kotihoidossa, niin kyllä meidän täytyy olla vakuuttuneita siitä ennen kuin me teemme minkäänlaista päätöstä, että sinne kotihoitoon saadaan resursseja, mistä ne tulee ne kuntoutusihmiset ja millä tavalla me pystymme sitten takaamaan sen, että ne henkilöt, kun he tulevat huonoon kuntoon, että he pääsevät sinne palveluasumiseen. Ei ole niitä palveluasumispaikkoille tarpeeksi, kun ei ole niitä nytkään niitä hoitopaikkoja. Ei sinne palveluasumiseen kunnan puolella kävellä noin vaan. Se menee taas tämmöisen tiukan seulan läpi ja katsotaan, kuka pääsee sinne palveluasumiseen, missä voi sitten asua sen loppuaikansa. Ne henkilöt, kenellä on varaa, he pystyvät sen tekemään. Mutta meillä on jo tällä hetkelläkin sellaisia henkilöitä, jotka ovat menneet sinne yksityiseen palveluasumiseen, jossa heidän rahansa sitten ovat loppuneet ja huonokuntoisina he ovat sitten kolkuttaneet kunnan ovea ja heidät toki on otettu vastaan. Mutta sitten kun kysyttiin sitä, että minkä takia tässä puhutaan niin paljon työntekijöistä. Työntekijät ovat kuitenkin näiden vanhusten ja alle 65-vuotiaiden henkilöiden kanssa, joita hoidetaan täällä pitkäaikaishoidossa, heidän kanssaan joka hetki, joka päivä. He siis tietävät sen, että miten pitää tätä palvelua muuttaa ja mitä pitää tehdä ja miten se pitää tehdä. He ovat asiantuntijoita. Sitten meillä täällä sosiaalihuollossa ja sitten myös siellä hoitotyön puolella niin on etiikka. Ja silloin kun henkilöllä ei ole omaisia, niin se on kyllä se hoitaja tai sosiaalityöntekijä tai sosiaalialan ammattilainen, joka on sen heikomman ihmisten puolesta puhuja. Ja silloin heitä täytyy kuunnella ja heidän mielipiteensä ottaa myös huomioon silloin, kun tehdään näitä muutoksia. Koska he sen tietävät. Mä voin ottaa esimerkin siitä, että meillähän on täällä hoidossa myös henkilöitä, jotka pystyttäisiin siirtämään vammaispalvelulain mukaiseen palveluasumiseen. Meidän vammaispalvelun sosiaalityöntekijät ovat ehdottaneet, heidät on katsottu jo, että he kuuluvat kiireellisesti sijoitettaviksi sinne palveluasumiseen vammaispalvelulain mukaan. Mutta sinne ei ole määrärahoja. He eivät saa, koska ne menevät aina tämmöisen monimutkaisen asiantuntijaryhmän läpi. Eli taas sen henkilön, joka tuntee tämän vammaisen henkilön, jonka pitäisi päästä ja hoitotyöntekijät, ei heidän mielipidetään oteta huomioon, vaan sanotaan, että ei ole rahaa ostaa tätä palvelua ja sen takia heitä on vieläkin siellä niin sanotusti väärillä paikoilla. Että kyllä kaikki kuitenkin alkaa ja lähtee rahasta. Ja onko sitä tarvittavasti siihen, että on niitä paikkoja, on sitä hoitohenkilökuntaa, sillä tavalla pystytään vasta huomioimaan ja saamaan sitä hyvää hoitoa ja palvelua, kun se ei tule kaunopuheilla. Tietysti siihen vaikuttaa asenne ja se, että miten sitä hoitotyötä arvostetaan. Kun me oltiin siellä Myllypuron sairaalassa, niin kyllä se ainakin tuli näille hoitohenkilökunnalle erittäin selväksi, kuinka paljon omaiset heidän työtään arvostavat.
Ja sen takia he ovat varmasti lähteneet kirjoittamaan myös tämän adressin alle, että he haluavat, että tämä asia käsitellään kunnolla ja heidän työtään arvostetaan ja heidät otetaan mukaan tähän päätöksentekoon, että he pystyvät siihen myös vaikuttamaan. Ja jos meillä nyt tosiaan on täällä valtuustossa tällainen kanta, että me ohitamme kaikki nämä mielipiteet, mitkä on tullut, niin kyllä se tuntuu aika kamalalta. Ketä me edustamme täällä? Edustammeko me omaa puoluettamme ja sen kantoja vai niitä ihmisiä, jotka ovat meidät tänne valikoineet? Niin, he myös heitä. Kaikkia meidän pitää tässä ajatella varsinkin juuri tätä hoitohenkilökuntaa, joka on ollut, niin meidän pitää myös nyt edustaa heitä siinä ja ottaa heidät mukaan tähän päätöksentekoon. Ja jos ajatellaan sitä, että puhutaan demokratiasta, ja niin kuin täällä on monta kertaa tuotu esille, mitä kaikkia kauniita sanoja siinä strategiassa on, niin otetaan ne nyt sitten kerrankin käyttöön ja katsotaan, että mitä me saadaan aikaiseksi. Ehkä kun tämä palautetaan, otetaan mukaan sinne vanhusneuvosto, otetaan sinne omaiset, otetaan ne potilaat, ketkä pystyvät jotain sanomaan asiasta oman kykynsä mukaan. Ja sitten, niin silloin me ehkä pystymme saamaan tästä sellaisen, että jokainen pystyy luottamaan, että hänet hoidetaan siinä vaiheessa, kun hän sitä hoitoa tarvitsee. Mutta näin huonolla valmistelulla kenellekään ei jää mitään käteen siitä, eikä kukaan voi olla valmis tietämään, mitä hänelle tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Kiitos.